Moikka! Ja tää aihe on nyt Big Bangista. Eli no ensinnäkin ne kuuluu mun mielessä tai mun mielestäni olla näin parhaimmista huonompaa. Ykkösenä Kiidi, toisena Top, kolmantena Teija, neljäntenä Semuri ja hetkinen, mitä mä nyt sanon? Siis anteeksi. Ekana Kiidi, kakkosena Top, kolmantena Teijan, neljäntenä Semuri ja viidentenä Daisu. Ja no musta niinku Kidi ja Top on oikeesti, ne on niinku, jos mä en oo koskaan nähnyt mitään duoa tai niinku muuta bändiä, joka olisi yhtä hyvä kuin Kidi ja Top yhteensä. Mutta Big Bang kyllä voittaa, koska siis ja sitten no mä siis on tän vuoden aikana, mitä mä oon kuunnellut Big Bangia, joskus varmaan viime vuoden elokuusta, niin mä oon siis uskomattoman paljon mun mielestä tiennyt tästä asiasta. Joo, ja sitä mieltä on, että siis mun mielestä kai voi olla niinku tällaisia niinku, jos joku sanoo, että ei oo K-pop-fani, niin no Big Bangihan on K-poppia. Niin, no jos ei oo sitten K-pop-fani, niin siis eihän se tarkoita, että kaikkia pitäisi fanittaa. No, mutta voit nää fanittaa Big Bangia, jos nää fanitat, mutta ei sun tarvis muuta. Mutta siltikin, että nää tykkäät siitä bändistä ja se on korealaista, niin että ja sitten mulla on ollut näin pari videota, joku Desti-video, jossa höpötellään pehmolelusta ja tämmöstä. Kamera saattaa vähän aina mennä jummiin ja tämmöstä. Seuraava aihe mulla ois tehdä niinku 10 parasta kommenttia, mitä mä oon nähnyt niinku muiden videoissa. Koska mun videoihin ei ollut vielä kommentoitu, mutta kattomiskertoja on ihan niinku, no uskon tämmösen tyhmä poika Oyn, mitä mä nyt keksin? Tyhmä poika Oyn tuotettu tuote. Mitä ihmettä? Ja, mutta niin tämmöselle tyhmäpojalle niin kerro näitä kattomiskertoja ollenkaan, vaikka mä jossain Facebookissa, että käykää katsomassa netistä mun videot. Mä et ole kokeillutkaan. Pitäis. Mutta niin.
Mä en niinku siedä pappia, Tunivania. Mitäkään niitä on? Girls' Generatonia yhtään. Wonder Girlsia. M-Blackia. No kyllä se menettelee, mutta... En mä silleen pystyis kuuntelemaan enää mitään muuta, koska mä oon oppinut ja... Sitten mä jotenkin vihaan sitä, että Teija laulaa melkein aina kertosäkkeitä. Se tuntuu niin yleiseltä. Joka laulussa laulaa melkein. Ja no sitten no Daesung, että siis no Big Bang on ihan täydellinen, niinku ei sillä tavalla, mutta silleen, että mhm. Oh my god. Mä unohdin, joo, mutta Heippa!